Moi tälle päivälle. Tässä nautiskelen auringonsäteistä, jotka tosta likaisen ikkunan läpi tavoittaa mun naama, jos mä pysyn oikeassa kulmassa. Kuvan laadusta en mene nyt mitään sanomaan, ja kuten huomaatte, niin palasin takaisin tähän pystykuvaukseen teidän kiusaksi. Ai paha juttu. Ei se nyt niin paha juttu. Tuolla ulkona on mieheni ja lapseni. Ne meni pihalle. Mulla on tässä akkainlehti, iso vesipullo, josta en ole kyllä tosin juonut vielä juuri yhtään. Pitäisi varmaan, ettei ihan sitten mene koko yö vessassa rampaamiseen. Jos nyt tässä ajoissa, mitä se kello on, 7:20, niin nyt voisi vielä vähän juodakin, niin siitä olisi oikeasti enemmän hyötyä kuin haittaa. Voin kertoa teille myöskin salaisuuden. Söin tuossa suklaata. Oli aika hyvää. Oon ollut aika pitkään karkkilakossa ja sitten kävi se vanha perinteinen pirulle pikkusormi ilmiö tossa joku aika sitten. Ja sitten eilen kun kävin siellä hullareilla, niin tarttuhan sieltä nyt mukaan vähän enemmän kuin vähän suklaata. Ja jonkunhan ne täytyy syödä. Niin miksi en olisi se sitten minä? Onhan se nyt parempi syödä suklaata kuin vaikka juoda viinaa. Sitä ei nyt kyllä löydy tuolta meidän kaapista. Ja nyt käy ulko-ovi, eli sieltä tullaan varmaan jo sisälle. Olihan ne siellä jo varmaan 15 minuuttia. Ei kun koiratkin pääsi ulos. No se oli hyvä, koska ne oli tuossa ovella pomppimassa. Niin häiritsihän se nyt mun oman hetken viettoa siinä. Nyt on koko perhe pihalla. Pitäisikö panna ovi takalukkoon? Siis fiksuinta olisi oikeasti mennä itsekin tonne nauttimaan tosta ihanasta kesäilmasta. Ei kun kevät. Oli vähän toiveajattelu kevätilmasta. Mut ei aina ole pakko. Siinä on teille toinen salaisuus tälle päivälle. Yhtä nättinä taas täällä. Ai että toi aurinko tuo kivasti kaikki esiin. Mitäs silloin veli? Tämähän on nyt käyty tää ulkonäköjuttu läpi, että tää ei ole mikään semmonen dogface-vlogi, missä ai, tuollakin on suklaata. No, hyvin sekin näkyy tässä. Mutta pitäkäähän tekin pieni rento hetki, se tekee ihan hyvää itse kullekin ja jaksamiselle ja kaikelle semmoselle. Duckface-pusuja kaikille. Moi moi!